Me Ilmeellä ollaan ympäri vuoden toimiva maalausliike ja autetaan meidän asiakkaita maalausasioissa sisällä ja ulkona. Meillä on niin taloyhtiöitä, yrityksiä, toisia urakointiliikkeitä, mutta suurimmaksi osaksi me palvellaan yksityisiä asiakkaita. Ja he on yleensä just muuttamassa asunnosta toiseen ja tarvii kodin sisäpintojen päivityksessä sitten uutta ilmettä. Me ollaan tehty tässä ensimmäisen vuoden aikana nyt noin 150 maalausprojektia. Semmonen normaali projekti meille on esim. 9-neliöinen huoneisto, missä käsitellään katto, seinäpinnat. Jos on vanhempi huoneisto, niin kunnostetaan vaikka ikkunansyvennyksiä, ovia ja käsitellään esimerkiksi puu- tai parkettilattia. Eli käytännössä niin asiakas voi tilata meiltä sitten kodin kunnostuksen lattiasta kattoa. Me työllistetään tällä hetkellä meidän yrittäjiä eli Jesse ja mun lisäksi niin 15 pintakäsittelyalan ammattilaista. Osa näistä on maalareita tai suuri osa ja joukossa on sitten myös pari timpuria. Ja meidän työyhteisö niin se on kaksikielinen, eli meillä pärjää töissä ihan englannin kielellä tai sitten suomen ja englannin kielellä. Vaikka maalaus on asiantuntijuutta vaativaa käsityötä, jonka kuka tahansa voi oppia, niin meidän tiimissä pärjää tiimipelaajat, jotka on hyviä kommunikoimaan. Eli on yhtä tärkeää niin kuin pystyä kommunikoimaan tiimin, asiakkaiden ja esihenkilöiden kanssa. Ilmeellä meidän tavoitteena on kehittyä pääkaupunkiseudun parhaaksi maalausliikkeeksi. Ja me uskotaan, että asiakas päättää, kuka on paras. Tämän vuoksi me keskitytään siihen, että me kuunnellaan asiakasta, me tehdään perusasiat hyvin ja kommunikoidaan jatkuvasti asiakkaan kanssa, jotta päästään siihen parhaaseen palvelukokemukseen.